Ho, ho, ho. Pukki tietää, että Kajaanin yliopistokeskuksessa käytetään droneja, eli pienoishelikoptereita tutkimustarkoituksiin. Mutta olisiko sellaisella mahdollista helpottaa Pukin jouluvalmisteluja? Haastan siis yliopistokeskuksen tutkimaan asiaa. Kiitos haasteesta, joulupukki. Kyllä pukki on ihan oikeassa, että tutkimme droneen hyödyntämismahdollisuuksia erilaisiin sovelluksiin. Tällä hetkellä meillä on käynnissä droneet mittauksessa ja näytteenotossa tutkimushanke, jossa selvitetään droneen käyttömahdollisuuksia vedenlaadun mittauksia ja näytteenotto. Tosi, tästä ei taida paljon olla apua jouluvalmisteluihin. Mutta tutkimme hiukan asiaa ja pääsimme yhdessä tutkimushaarassa ja kenttätestausvaiheeseen. Joten olisiko tästä apua jouluvalmisteluun?